jos minä en hyväksy modernia tämmöistä, mitä kutsutaan kielellä puhumisen lahjaksi, mikä niin kuin glossolaalia, tämmöinen niin kuin tietyllä tavalla sian saksat, niin mitä minä luulen sen olevan? No, on selvä, että tietyissä tilanteissa se voi olla niin kuin demonista, koska se ilmenee tietyissä pakana uskonnoissa. Jopa tänä aamulla kokouksessa yksi kristitty veli, joka sanoi mulle, että hänkin, niin kuin esimerkiksi hän on taustansa ennen kuin hän tuli uskoon, hän oli niin kuin näissä buddhalaisuudessa ja kundaliini-juttuja ja kaikki näissä. Niissä ilmenee vastaavia asioita ja muissa pakana uskossa. Että tietysti niissä selkeästikin niin kuin se voi olla jopa demonien aikaansaama, tai se voi olla vain ihmisten kehittelemään sielläkin tai näin. Mutta miten minä sitten, ja joissain ääri karismaattisissa jutuissa se voi olla siis pahimmillaan myös. Uskon, että se voi joskus olla demonista. Mutta kun minä tunnen henkilökohtaisesti kristittyjä veljiä, jotka uskon, että on kristittyjä, uskovia, uskon Raamatun auktoriteettiin, evankeliumiin, ja uskon, että he ovat armosta pelastettuja, ja silti he sanovat minulle, että he puhuvat kielillä, ja että tämä on heille tärkeä niin kuin, tämmöinen, niin kuin henkilökohtainen rukouskieli, niin heidän tilanteessa minä en näe mitään syytä uskoa, että se on esimerkiksi jotain demonista tai muuta. Niin mitä mä uskon, miten mä selitän, miten mä ymmärrän sen? Jos en mä usko, että he uskoivat, että se on pyhä hengen kielellä puhumislahja, mä sanoin, että se ei ole sitä, koska se ei ole sitä, mitä Raamattu määrittelee sen. Niin mitä se sitten on? Ja miten sitten selittää se, että niin kuin yksi veli sanoi mulle, että se niin kuin rakentaa minua, se tuntuu hyvältä ja se niin kuin vahvistaa minua tietyllä tavalla. No ensinnäkin mä uskon, että se on seurausta väärästä opetuksesta ja sen pohjalta vääriä tapoja. Eli koska on opetettu, että tämä on sellaista, niin sitten ajatellaan, että okei, kai se on. Ja useinhan se alkaa jopa siitä, että painostetaan jopa näin, että tee nyt vaan näin, että hoe tätä sanaa ja tee vaan, ja sitten se niin kuin jatkuu. Mä tiedän, niin kuin moni täällä seurakunnassakin on kokenut sellaista painostusta siihen. Niin kaukana raamatullisesta periaatteesta kielellä puhumista kuin vaan olla ja voi, sellainen joku painostus. Ensinnäkin se alkaa väärästä opetuksesta ja sen pohjalta, ja sitten jos sä rupeat ja, tai puhut ja näin, ja sitten se, että oi, tämä on merkki, että mä oon jotenkin hyvä ja kristitty ja tämä niin vahvistaa mun, niin totta kai jos näin ajatellaan, niin se ruokkii itse sitä ajatusta, vaikka itse ehkä vähän epäröisi, niin se on niin kuin seurausta siitä. Ja sitten, kun ajatellaan ihmistä ja ihmisenä olemista, niin Jumala on luonut ihmisen niin kuin kokonaisvaltaisena olentona ihmisenä. Ja ihmisyyteen liittyy puhe, ihmisyyteen liittyy laulaminen, ihmisyyteen liittyy niin kuin musiikki ja rytmit, ja ihmisyyteen liittyy nauraminen. Nauru on Jumalan lahja ja kaikki tämmöiset asiat. Niin sitten tietyllä tavalla sellainen, ja lapset usein, mun pojat usein mongertaa kaikennäköistä feikkikieltä, niin kuin varsinkin pikkuhiljaa. Tai sitten ne leikki jotain jossain elokuvassa, jossain nähnyt jotain niin kuin semmoista ei-ihmiskieltä, jotain, niin kuin matkii sitä ja leikkii jotain tiettyä. Niin se on niin kuin lapsimaista ja näin. Se on osa ihmisistä niin kuin keksiä kieliä ja leikkiä ja vähän niin kuin kuulostaa kieliltä, niin kuin mainitsin, jopa Muppet-sarjassa on se Swedish Chef, joka niin kuulostaa ruotsin kieltä. Eli se on niin kuin, siinä on ihan semmoista hauskaa ja lapsenomaista ja muuta. Niin sitten kielillä puhumista, niin kuin moderni tämmöinen, niin mä voin kyllä hyvin ymmärtää, että varsinkin jos ajattelee, että se on totta, siihen on rohkaistu ja siitä on tullut tapa, ja sitten se tuntuu hyvältä, niin mistä johtuu, että se tuntuu hyvältä niissä tilanteissa, missä mä en usko, että sillä ei ole mitään tekemistä kuitenkaan niin pyhän hengen jonkun kielellä puhumislahjan kanssa, niin mistä se, no samalla tavalla niin kuin muut asiat voi niin kuin tietyllä tavalla tuntua hyvältä, siis nauraminen tuntuu hyvältä ja on jopa sellaista kuin naurujooga, jos ei tiedä, niin kuin tiedätte. Ja naurujoogassa se on mielenkiintoinen, siinä on vähän niin kuin sama tämmöinen motto kuin usein monet karismaattiset johtajat, kun ne sanoo, että hoe vaan tätä sanaa, ja kyllä se sitten lähtee se kielellä puhuminen, että hoe vaan, aloita vaan, että sä vaan puhut näin ja sitten se alkaa. Niin naurujoogassa ilmeisesti, mitä mä katsoin jotain videoita, niin siinä niillä on semmoinen motto, että fake it until you make it. Niin kuin että fake, niin kuin että niin kuin feikki naura vaan niin kuin aluksi, ja toivottavasti jossain vaiheessa muuttuu oikeaksi nauraksi. Mutta vaikka sä feikki nauraisit puoli tuntia, niin vaikka se on täyttä feikkiä, niin se tuntuu sun ruumiissa tietyllä tavalla hyvällä. Koska Jumala on luonut ihmisen nauramaan, ja tietyllä tavalla sä saat niin kuin
rentoutumaan tai iloisiin. Jollain tavalla se tuntuu jotenkin hyvältä. Onko sillä mitään? Ja mä en tiedä, voi olla, että naurujoogassakin on kaikennäköistä pakanallisuutta. Mä en tiedä siitä sen enempää. Mutta jos se on vaan hekottamista, niin se ihan vaan, että no miksi se hekottaminen tuntuu hyvältä. No, nauru on Jumalan lahja, niin jopa sen feikkaaminen voi tuntua hyvältä. Niin sitten vastaavalla tasolla, että ihminen niin kuin puhuu tämmöistä siansaksaa, niin kuin mongerusta, niin kuin modernia kielillä puhumista, niin kuin jotain shibadaba, jibadaba, jotain tällaista. Miltä se nyt kuulostaa? Se kuulostaa eri, että mitä kieli on kuullut. Se voi tuntua hyvältä, koska saa tietyllä tavalla tehdä jotain. Mutta sillä ei ole mitään tekemistä raamatullisen kielellä puhumislahjan kanssa. Ja pahimmassa tapauksessa se voi olla tosiaan liittyen jopa niin kuin, tosi kyseenalaisiin juttuihin ja jopa niin kuin väärin hengellisiin ilmiöihin. Niin mun rohkaisun rakkaudella Kristuksessa jokaiselle veljelle tai sisarelle, joka tällaista tekee, on, että yksinkertaisesti lopeta se. Lopeta se, sillä ei ole mitään tekemistä raamatullisen kielellä puhumisen kanssa. Sulla on opetettu väärää oppia, sä oot oppinut väärille tavoille. Ja se voi olla jopa ehkä vaikea lopettaa jossain määrin, jos sä oot tehnyt jotain vakituisesti ja oot uskonut se olevan totta. Ja mulla on ystäviä, jotka on pastoreita tänä päivänä, uskollisia pastoreita, jotka on tehnyt sitä ennen. Ja nyt he on niin kuin tehnyt täysin parannuksen siitä. Että et olisi ensimmäinen, joka on tajunnut, että itse asiassa tämä on ihan feikkiä ja ei tämä ole mitään, ja mun täytyy lopeta. Eli lopeta se ja älä kutsu sitä missään nimessä kielellä puhumiseksi. Ja jos niin kuin me kaikki tarvitaan apua meidän hengellisessä elämässä ja Jumala on antanut meille kaikki, mitä me tarvitsemme pyhyyteen ja Kristuksen seuraajan ja vaeltamiseen, hänen sanansa, rukouden, seurakuntayhteyden ja kaikki siihen liittyen. Ja varsinkin jos ajatellaan sitten, että sitä yksityistä rukouskieltä, niin joo, on tosiaan vaikea jotain keskittyä. Jotkut sanoo, että on vaikea keskittyä ja kielellä puhuminen auttaa. Sen joku siansaksan mongertaminen, ei se oikeasti auta mitään. Mutta rukoile ääneen. Pyydä Jumalalta apua ja auta, niin kuin, että jos on vaikea keskittyä, niin itse asiassa Raamatussa melkein kaikki rukoukset ääneen rukoilua muutenkin. Lue Raamattu ääneen. Laula hengellisiä lauluja, virsiä, salmeja. Kokoonnu kristittyjen kanssa ja rohkaise toinen toisiaan. Mä kävelen metsässä ja rukoilen ääneen Jumalalle. Ja hän vahvistaa sinua todellisen Pyhän Hengen työn kautta sinussa. Ja lue Pyhän Hengen miakkaa, eli Jumalan sanaa, ja vahvistu kaikessa siinä. Mutta jätä pois tuommoiset asiat, joilla on enemmän tekemistä jonkun New Age, uuspakanallisuuden ja ihmisten keksimien tämmöisten feikki-juttujen kanssa. Jätä semmoiset pois ja tutki, mitä Raamattu opettaa kielellä puhumisen lahjasta. Ja kuinka tämä, mitä tapahtuu tänään, ei ole mitään tekemistä sen asian kanssa.